Hyvät katsojat, olemme tässä Mutkatmäessä laskettelukoulussa todella oppineet paljon uutta ja olemme jo melko taitureita. Jos nyt kuitenkin tuntuu siltä siellä Rinnekuppilan baaritiskillä tai afterskin jälkipelissä, että osaatte jo kaiken laskettelusta, haluamme palauttaa teidät maan pinnalle. Siihen käytämme apuna lautaa, mutta emme lyö sillä. Paluu juurille, avuttomuuden tunne saavutetaan sitomalla jalat tällaiseen vekottimen lumilauta. Keittää. Nyt yritätte ylpeänä keikistellä ja kallistella eteenpäin ja näinhän siinä sitten käy. On se hyvä kuitenkin, että elämässä on haasteita. Terve. Moi. Ja tämän kerran lumilauta-opettajanamme on sitten Osku. Tuo lumilautahan on viime aikojen muotivillitys. Kerropas nyt, mikä tämä lauta oikein on. No, kuten kuvasta näkyy, niin tää on tämmönen yksi leveä suksi, johon pätee samat lait kuin kahteenkin suksen, kun otetaan toinen suksi pois. No, mitä tällä laudalla oikein voi tehdä? Tällä voi laskea kilpaa, keppejä, tehdä mutkia mäessä ja tehdä voltteja. Murtomaata tällä ei voi vielä hiihtää. Lumilautailun perusperiaate on se, että paino on etummaisella jalalla ja takimmainen jalka ohjaa. Mutta teoriassa se on näin yksinkertaista, käytännössä ei aina. Elikkä harjoittelemme hommaa muutamilla osaharjoitteilla. Ja sitten vielä yksi rinnesääntö. Lumilautailijat, muistakaa kohtuus vauhdissanne, kun olette muiden laskijoiden kanssa rinteessä. Teidän tulee olla 100% varmoja lautanne hallinnasta ja jarrutuskyvystä. Jos vauhti on kova, lumilaudasta tulee kova ase. Ja onkohan näihin lautoihin keksitty mitään stoppareita? Kyllä, näissä on karkuremmit, kuten vanhoissa puolustussuksissa 20 vuotta sitten. Monoskiissa ja tavallisissa puolustussuksissa on stopparit, mutta näissä on nämä remmit yhä vaan. Ja muistakaa lautailijat, kun menette rinteeseen, niin aina remmi huolellisesti kiinnitettynä, ettei lauta karkaa. Ja sitten lopuksi, Osku, millainen lauta olisi hyvä aloittelijalle? Reilusti omaa pituutta lyhyempi ja notkea. Ja ennen kaikkea sellainen, jonka kantti ei leikkaa kiinni. Kiitos tästä lumilautajaksosta.